Ei jumala. No se on minun käsialalla tehty, että se on ihan perseestä. Tämä puoli on minun vika, mutta toinen puoli ei just minun vika. Hemppu halus, siksi. Se on yhdet puheet, that's it. Ei vittu. Ei helvetti. Tästä tulee ihan vittu hyvä. Tää ei oo vitsi. Me tehtiin äänestys silloin, kun me oltiin siellä kaupoilla, niin porukka ei halunnut, että mä tein, niin mitä siihen tulee lukeen? Tuossa lukee, että en ole, ja toiselle puolelle tulee, että timante. Että sille tulee 200 tuotia molempien puolien silmien alle. Hemppu. Onko kaikki ok? On. Siellä on Teemon käsialalla. Siellä on minun käsialalla. Nyt sinun saa pysyvästi minua. Askari tietää yhdet puheet, vitu. Ei.